Seuraavana vuorossa Maru Hietala, transaktivisti, jolla on mainio otsikko alustuksellaan. Jos luulet, että sukupuolia on kaksi, olet väärässä. Ole hyvä, Maru. Tällaisia luulijoita varmaan löytyy. Joo, hei. Kiva tulla tänne. Mä haluan vähän nähdä, että kelle mä aion puhua. Koska voi olla, että mä puhun teille mun aika yksityisistä asioista, mitkä ei periaatteessa kuulu kellekään. Joo, voin puhua. Kiitos lämpimästä hymystä siellä. Heti rohkasi ja lisää tulee. Yes. Mä tuun onnistumaan tässä. Oh, sieltä jo vilkutellaan. Kiitos. Mutta mä oon siis täällä täysin vapaaehtoisesti, mutta mä halusin silti nähdä teidän silmiä, kelle mä puhun. Sitten mä menen tuonne puhujan pönttöön. Mä oon kauhean vanhanaikainen ihminen. Ja mä löysin täältä mulle turvapaikan. Täältä mä voin teitä tähyillä. Mä kirjoitin mun puheenvuoron tänne ruutupaperille. En pysynyt viivoilla enkä marginaaleissa. Ja nykyaika on näköjään mennyt mun ohi. Täällä ei ollutkaan semmoista tasoa, missä mä voin pitää nämä paperit. Aloitetaan. No, katsotaan. Kyllä tää tästä. Jos luulet, että sukupuolia on vain kaksi, olet väärässä. Tavallaanhan tää otsikko jo itsessään tyhjentää pajatson. Voisin täyttää 15 minuuttiseni parilla lohduttavalla biisillä, joiden sanotuksessa korostetaan mahdollisuutta tiedostamisen kautta tulevaan muutokseen. Joo. No haluan nyt kuitenkin puhua ja kertoa, miksi ihmeessä olen päätynyt tuohon mielipiteeseen. Minulla on asiasta vahva omakohtainen kokemus. Tiedän oman sukupuoleni nimittäin. Minä olen käynyt sukupuolen tutkimuksissa. Sain diagnoosin F64.0 transseksuaalismus. Aika komeeta vai mitä? Eikö se kuulosta vähän niin kuin pikkusen kuumemmalta keisarilta? Vai mitä? Minä olen kasvanut ilman sukupuolinormia. Olen ihmetellyt, miksi jotkut lapset opettelevat istumaan jollain tietyllä tavalla tai omaksuvat tietyn kävelytyylin uutteran harjoittelun jälkeen. Minua ei koodattu tytöksi tai pojaksi. Sain kasvaa minuksi. Kouluvuosina oli tukalaa opetella lukemaan koodistoa, jota en nähnyt, tai mennä tyttöjen pukkariin. Myöhemmällä iällä se oli kyllä vähän hauskaakin. Niin, no, ehkä vaan vähän ja ehkä vaan yhden kerran. No, minun sukupuoleni oli olemattomissa. Siellä tutkimusjaksolla minulta kysyttiin, että mikä oli sukupuolikokemukseni ollessani 7-vuotias? Vastasin, että varmaan delfiini. Minun sukupuoli-identiteettini alkoi kehittyä vasta parikymppisenä, kai. En ollut tyttö enkä nainen, se oli hirveän loukkaavaa, jos niin sanottiin. Mieluummin siis joku jäbä, mutta en kuitenkaan mies. En ollut myöskään jotain siltä väliltä. Minulla vaan ei ollut sukupuolta. Onko sinulla sukupuoli? Koska sinä sait sukupuolesi? Miten? Mistä? Ai syntymässäkö? Ai, kätilökö sen sulle langetti?
mitä vauva muka siitä tajuaa? Jopa vastuutonta mun mielestä. Niin, eli ne aikuiset siinä ympärillä halusivat sen kuulla. Ja isovanhemmat, jotta tietävät, että virkkaavatko vaalean sinistä tai punaista, veistävätkö lusikan tai no ehkä lusikan tai... Lapsille opetetaan sukupuolta, eikö niin? Pojat ei saa itkeä ja niistä tulee isoja miehiä jo 4-vuotiaana. Eikä ne saa surra, kun ne jää joka aamu 7 päiväkotiin, jossa ei saa leikkiä kuin autoilla ja leikoilla. Minä taas en ymmärtänyt. Tiesin, että mahdun seikkailemaan isojen miesten farkkujen lahkeessa kuin tunneleissa, joita myydään XXXXXXL-vaatekaupoissa. Se oli mun käsitys isoista miehistä. No, puhutaan taas vähän lisää musta, Jouko. Joo, hyväksyviä nyökkäyksiä. Hyvä. Minulla on verkostossani valtavat määrät ihmisiä, jotka ovat sukupuolettomia, muun sukupuolisia, transmiehiä, transnaisia, cisnaisia, cismiehiä, ties mitä. Mutta mä en ole koskaan pelannut korttia heidän sukupuoliensa kanssa. Tai käynyt sauvakävelyllä heidän sukupuoliensa kanssa. Mutta on valtava määrä paikkoja, jossa tuntemani ihmiset eivät tule kohdelluksi yhdenvertaisesti. Etelä-Niilillä valkoinen johtajasvirassa oleva nainen, ystäväni, istutettiin miesten pöytään, tai siis semmoiseen niin kuin majaan tai taloon, koska hän on vaikutusvaltainen ja varakas. Hän edusti miehen valtaa. Kukaan ei tarkistanut hänen sukupuolielimiä mekon tai huivin alta. Soppailua rakastava ystäväni ei käy ostoksilla, koska hän ei löydä Helsingin keskustasta vessaa, jossa voisi rauhassa käydä. Koska hän ei ole mies tai nainen. Minä korjasin sukupuoleni miehiksi. Nyt minulla on miehen ääni. Nyt minä tulen heti kuulluksi. Minun ei tarvitse toistaa itseäni. Väitänkin, että sukupuoli on yhtä paljon kuin meitä ihmisiä. Koemme sukupuolemme kukin omalla tavallamme. Ja meillä on omat käsityksemme mieheydestä ja naiseudesta. Rajua vai mitä? Joo. Minä olin pitkään väärässä, kun luulin, että me kaikki ollaan miehiä tai naisia. Tarvitsin rohkeutta tai oikeastaan uskallusta huomata asian olevan toisin. Kompuroin vieläkin. Saatan luulla ja olettaa teistä kaikista vaikka mitä. Logoterapian kehittäjä Viktor Frankl sanoi joskus, jos kohtelet kahta ihmistä samalla tavalla, kohtelet toista väärin. Jes, mitä nyökkäyksiä siellä kuuntelitte. Kiitos tosi paljon. Kiitoksia, Maru Hietala. Joo. Tuo on tosiaan tuommoinen erikoinen tuo pömpeli, että se on enemmän niin kuin karsina, että siellä ei ole sisällä oikein mitään, mutta sinne voivat puhujat mennä piilottelemaan tai vaikka turvaa hakemaan. No mä ajattelin, mutta että tänne voi silleen sinne voi tiukan paikan tullen sitten. Sinne voi tiukan paikan tullen vajota, mutta tuota, nyt saa kysyä Marulta. Joo, niin saa. Tuolla on Annilla ja Niinalla on nämä kuutiot. Ja mä kerron, että mä itse kannan vastuun, mihin mä vastaan. Teidän ei tarvitse kantaa vastuuta, mitä te kysytte. Mä suon teille sen. Hyvä. Sehän on hyvä ja selkeä pelisääntö.
Että ei tarvitse pelätä, että puhuuko just oikein, kysyykö just oikein. Siellä eturivissä. Hanna, ole hyvä. Kiitos. Mä olen Hanna Onvenhuma, sosiaali- ja terveysministeriön tasa-arvo. Se ei toimi se mikrofoni, että... Sen pitäisi olla... Nyt se toimii. Hyvä. Mä olin vaan liian nopea. Hyvä. Siis Hanna Onvenhuma, sosiaali- ja terveysministeriöstä tasa-arvo. Yksiköstä kuuluuko nyt? Nyt mä laitan tämän suuhun asti. Tämä on, Manne, tämä on hyvin kiusallinen kuulija. Joo, mä huomaan. Nyt mä syön ja nyt mä niin pärjään. Mutta miten koulu osasi suhtautua sinuun? Tai osasiko? Tai miltä tuntui olla koulussa? Mä tälläkin hetkellä olen koulussa. Mä aikuisopiskelen. Mä oon sikäli erityisasemassa, kun mulla on erityispersoona. Mun persoonan rakenne suojaa mua vaikka miltä. Mulle aina haluttiin, niin ihmiset, opettajat, muut koululaiset halusi jotenkin suoda sen, että mä oon mä. Mutta mä teen semmoista työtä, missä mä kohtaan jatkuvasti nuoria, ketkä on alle 29-vuotiaita, ne ei ole töissä eikä koulutuksessa. Sitä skeneä, mistä tässä aikaisemmin jo vähän puhuttiin, niin sieltä mä kuulen semmoisia tarinoita, mitkä on sydäntä raastavia. Ja mä näen niitä tarinoita, mitkä on sydäntä raastavia. Sehän on ihan niin kuin vasta alkamassa, että pystytään tunnistamaan ja tehdä tilaa ja huomioida transnuoria ja moninaisia nuoria. On hirveä määrä tarpeita, mitkä me aikuiset pystytään helposti kohtaamaan, jos me sallitaan niiden olemassaolla. Se ei ole vaikeaa. Ei tarvitse rakentaa uusia rakennuksia tai kaavoittaa uusia tontteja sitä varten. Mä oon päässyt tosi helpolla. Sehän se kysymys oli. Ja nyt mun koulussa, missä mä oon, niin ihan valtavia isoja muutoksia sinne on tehty, vaikka koulun rakennuksessa ei ole arkkitehdin valta vielä päättynyt, niin siellä on pistetty asioita uusiksi, kun siellä on se palauteboksi, mihin voi kirjoittaa niin monta kymmentä lappua, ja sitten kun lappuja ei kuunnella, niin sitten voi pysäyttää ihmisiä käytävillä. Mutta se on mun persoona, joka pystyy tekemään asioita näin. Hyvä. Meillä on aikaa vielä kahteen kysymykseen, kun ollaan riuskoja. Eli Pirkko, ole hyvä. Maalameen Pirkko Vammaisfoorumista. Tervehdys. Miten sä itse koet tämän muun inenlinen lainen? Mikä olisi semmoinen termi, jonka kanssa sä niin kun tuntisit, että se sopisi suuhun hyvin? Silloin nuorempana... Mä olisin kaivannut niitä termejä. Mä oon jo niin vanha, että transsukupuolisia ei ollut vielä silloin, kun mä olisin jo sitä lokeroa ehkä kaivannut. Nykyään mä oon mies. Tosi mies jopa. Mutta näitä termejä haetaan. Mä ajattelen, että se on hieno se muu. Musta olisi ollut jopa söpö, että mua olisi kutsuttu muusuksi. Tietyssä elämäni vaiheessa. Mä en missään nimessä ajattele ja pysty ymmärtämään, että sukupuoli on semmoinen absoluuttinen luumukivi, mikä on siitä hetkestä, kun sä synnyt tai sut ekan kerran skannataan sillä jutulla, missä saattaa näkyä joku nappula jostain pienien jalkojen välistä, mistä päätellään asioita, niin siihen asti, että muututaan mullaksi, niin se olisi vaan yksi absoluuttinen, että se olisi se ainut tapa. Toki joillekin se on niin. Mä sallin sen. Ja sitten seuraava kysyjä oli tuolla. Mulla itse asiassa ei ole kysymystä. Natalia Gerbert Monikanaiset liitosta. Ja hei Maru, mä ihailin sun avoimuutta ja rohkeutta. Ja haluan kiittää, että tänään olet tässä. Hei, kiitos. Ja sitten, elekää vielä. Joo, aplodit oli hyvät, mutta nyt kun keskustelu vasta ikään kuin virkoaa, niin olkaamme kilttejä ja vastatkaamme vielä vähän. Eli siellä oli kysymys ja sitten takarivissä. Eli otetaan vielä nämä kaksi. Ole hyvä. Hi, how are you? Yeah, I'm cool. How are you? I'm good, thank you. Nice.
My question would be, first of all, thank you for your presentation. Okay, thank you. My Finnish is quite poor, I understand, but allow me to ask in English. Yes, okay. I try to. What advice would you have for immigrant communities that are transgender and that are trying to adjust in a space that allows them to be themselves, especially because of the cultural practices that force them to be in a closed society? Mm. How would you advise or suggest that we break this barrier that is cultural norm related? Thank you. Kiitos. Voinko mä vastata suomeksi? Ole hyvä. Okei, hyvä. Tää on mahtava kysymys. Mä ajattelen, että transkulttuuri, Suomi kohtaamassa transihmisyyttä, sukupuolen moninaisia ihmisiä, on ihan vasta lapsen kengissä. Niin mä ehdotan, että tehdään kaikki yhdessä sille. Liitytään toisemme, oon mun liittolainen Jouko. Se, että sä oot mun liittolainen, sä tiedät musta, mutta sä et lavertele musta. Koska siihen tarvitaan myös suojaa. Transihmiset, sukupuoleltaan moninaiset ihmiset, on vaaratilanteissa. Mulla on kavereita, kenet on ohi ajettu illalla autolla ja sitten päätetty vetää dunkkuun sen takia, kun ei osattu päättää, että onko se tyttö vai poika. Mä oon itse paluumuuttajaperheestä. Mun perhe lähti elintasopakolaiseksi Ruotsiin 70-luvulla. Sitten me tultiin takaisin, kun täältä saikin enemmän liksaa. Tää kaikki on vasta alussa. Meidän kaikkien pitää tehdä yhdessä työtä. Olla yhdessä. Sitä tää Transforces on. Me ollaan perustettu aktivistiryhmä, mikä ei ole vaan transihmisille, mikä ei ole vaan sukupuolen moninaisille ihmisille, vaan että me voidaan yhdessä toimia asioiden eteen. Ja se, että kuinka monen lipun alta sä löydät itsesi, että missä sä oot vähemmistöä, niin tässäkään salissa meistä jokainen on jotain vähemmistöä. Sitä herkkyyttä meidän pitäisi niin kuin kasvattaa lisää. Mutta mä voin vaan sanoa terveisiä, että maailman tärkein asia on, että älkää jääkö yksin. Liittymisen kohtia, mitä tahansa ne liittymisen kohdat on, sitähän me ihmiset tarvitaan. Sen takia pitää olla monenlaista nuorisotyötä. Sen takia pitää olla monenlaista paikkaa, turvallista paikkaa, mihin mennä. Jotkut tarvii turvaa vielä enemmän kuin toiset. Ja jotkut vielä enemmän. Hei, me ollaan aikuisia, me voidaan tehdä se. Me voidaan tarjota niitä turvallisia tiloja. Kysytään, että mikä tekee tilasta sulle turvallisen. Ja tehdään asiat, pistetään tapahtumaan. Mutta liittymisen kautta. Hyvä. Ja sitten sieltä takarivista, ole hyvä. Joo, tämä oli varmaan jonkunlaista, ajattelen, että moninaisuusajatteluun viemistä äärimmilleen se kommentti tai näkemysajatus siitä, että sukupuoli on yhtä paljon kuin yksilöitä. Mutta jos ajattelee näin, niin miten sitten tämä tämmöinen moninaisuus, niin miten se pitäisi tunnistaa? Eikö se edelleen pitäisi jonkunlaisten ikään kuin ryhmäjäsenyyksien kautta tunnistaa, vai ajatteletko, että se pitäisi jotenkin muulähtöisesti tulla huomioon otetuksi? Joo. Tiedätkö, kun mulla on se kokemus, että se on äärimmäistä, että olisi vaan niin kuin se, että miehet on Marsista ja naiset on Veenuksesta ja ne ei pysty kommunikoimaan ja sitten me kuitenkin eletään maapallolla. Mutta mä en ole yhtään enempää oikeassa tai väärässä ja sä et ole enempää väärässä ja oikeassa. Mun aivoissa varmaan on tapahtunut semmoinen nyrjähdys, että mä ajattelen, että me jokainen ollaan moninaisia. Ja se, että millä tavalla sä oot mies, mitä kaikkea sun miehettä, tai anteeksi, mä en tiedä naiseutta, mä oletan, mä oon hirveä olettaja, niin mitä kaikkea siihen kuuluu, niin on varmasti, jos me pistetään tästä guppei riviin, niin siihen löytyy variaatioita vaikka kuin paljon. Ja mä haluan jakaa semmoisen ajatuksen, minkä mä Teemu Mäki, taiteilija, joka haastatteli vankimielisairaalassa olleita vankeja, ketkä on tehnyt väkivallan tekoja, niin tohtoria, kuka hoitaa heitä kaikkia.
Teemu Mäki kysyi tohtorilta, että mikä on yhdistävä tekijä? Miksi nämä on nämä hulivilit, nämä kuppet täällä? No kuningas alkoholi on ollut mukana, mutta yhdistävä tekijä on ollut se, että ennen tätä hirvittävää tekoa heidän miehisyyttään on uhattu jotenkin. Eli sanottu, että mikä äijä säkin oot. Niin se on ollut se triggeri, että on tullut jollekin pataan tai jotain muuta niin paljon, että sitten istutaan vankilassa. Joka herättää musta sen ajatuksen, että on olemassa niin ahdas tiikerin häkki, missä pitää yrittää olla mies, lukea sitä, että kuinka olla mies. Ja jos epäonnistuu siinä, niin se onkin jo se aggression tai. Mä en tiedä, onko tämä liian, jotkut nyökyttelee, jotkut pääsee tähän ajatukseen mukaan. Niin se, että miehiä on monenlaisia. Miehisyyden alla on erilaisia kulttuureja. Olemme viime aikoina tutustuneet äijäkulttuuriin joillekin jo kyllästymiseen asti. Siihen kuuluu vain tietynlaiset korut. Miehisyyskin on moninaista. Vastaanko mä yhtään sulle? Et oikein siihen ytimeen. Joo. Niin, et oikein siihen ytimeen. Pointti oli niin kuin se, että jos moni, on niin kuin moninaisuuden kirjo on juuri tälleen hyvin yksilöllinen, niin miten me tunnistetaan sitten niitä erityishuomioitavia? Se on niin kuin se käytännön ongelma tälleen, voisiko poliittisten linjausten tai erilaisten ohjelmien, joilla pyritään kohti hyvää, niin näkökulmasta. Sehän ei ole niin, että jos mä löydän itselleni laatikon rakentaakseni, usein nuoressa iässä tarvii laatikon rakentaakseen omaa identiteettiä. Sitten siellä laatikossa arvelee olevan yksin, kunnes löytää niitä muita, ketkä on siellä laatikossa. Ja kun identiteetti vahvistuu, niin ehkä sitä laatikkoa ei enää niin tarvi. On olemassa tämmöinen teoria. Mutta eihän me voida odottaa, että kaikki, siis kaikki yli 60-vuotiaat cis-heteromiehet tarvitsevat tiettyä tukea. Tai me ei voida odottaa, että kaikki alle 20-vuotiaat transnuoret tarvitsevat erityistä tukea. Vaan erityistä tukea tarvitsevia on meissä kaikissa. Mutta sitten meillä on tässä eturivissä nämä kaksi, ketkä tekee tutkimuksia, jotta ne pystyy nostamaan esille sitä, että kuinka paljon ja mitä ryhmiä. Te voisitte tehdä sen jostain muustakin ryhmästä. Lottoavista suomalaisista. Maanantai-aamuna pettyneenä taas metroon. Se on ainakin hyvin monia suomalaisia yhdistävä tekijä. Kiitoksia, Maru. Me menemme asiassa eteenpäin. Kiitos. Ja Maru Hietala ei katoa keskuudestamme, vaikka hän menee penkiin istumaan, eli keskustelua voidaan jatkaa myöhemminkin tässä päivän mittaan, ja myös sen paneelikeskustelun aikana voidaan palata myös aiempiin alustuksiin.